Moi, mä oon Mika. Mia. Stuns. Meillä on ihan varma. Mitä jos pitää sanoa? Meidän se blogin kirjoittaminen, kuuluuks tää? Mitäs kuuluu? Se blogin kirjoittaminen ei ollut ihan niinku tänä vuonna meidän juttu, koska me ei olla nyt tehty updateja tosi pitkään aikaan. Ajateltiin sitten vähän kuvata ja kirjoittaa tällaista V-blogia. TV-blogia. Videoblogia. Eli vaan niinku pikkasen aina kuvataan jotain ja selitetään ja kerrotaan teille ja katsotaan miten sellainen toimii. Et saadaan jotain updatea. Tänään me kerrottiin tää meidän hieno idea. Kertokaa kommentteja ja sen jälkeen me näytetään mitä me näytetään. Meidän lämpästunnit. Katsotaan miten me lämmitellään ja sitten lähdetään tekemään siitä eteenpäin vielä huomioon. Lähdetään lämmittelemään.